Jaska, millä mietteillä? No en tiedä. Mitäs meillä Arkki ja Jatka on tänään? Iskender kebab. Mitäs yleensä? No, Jonne sai yhden pienen ja meillä on paljon tärppeitä tänne. Mitä vaan uskoa siihen, että tulee jotain. Mä johdan kyllä. Mites Arto teillä? Meillä on 2-3 kalaa. Ja ne ovat. Ei oikeastaan muuta ole tapahtunut aamupäivän aikana. Joo. Kyllä se siitä. Kyllä se siitä. Det slut nu. Oi Toni. Terveisiä mestarille. Täällä olisi tämmönen 3-4 kiloa. Ollaan tässä rännissä ja joitain kaloja on tullut ja yksi vitu iso oli kiinni, mutta ei kerta polttareille. Tässä tulee catch and release kuva. Lähtee. Vittu jäi tuli kiinni. Siitä. Hieno. Ai. Terveisiä. Vähän vaikeet on nyt, että on erikoisvieheet kaikki käytössä. Niin kuin näet, niin aurinko paistaa. Pieni tuuli, pinta on rikki, mutta tänään on yöaikana vesi laskenut joku, no varmaan se 1,5 metriä. Mutta kyllä we got this shit, we know this shit, you know, everything is good. We have this kind of a new drink. Tää nyt mä maistan vielä. Ihan vittu hyvä, mikä tää on? Tämmönen jännä. Kyllä tästä kun vaan katsot näin heittää näin. Sitten se menee. Kun kelaa, niin toi on level klokkalla. Kiitos. Pistettiin se peli siitä 1.1 pois. Paljon. 6.5. Mitkä fiilikset? Hyvät fiilikset. Isan kärkeä. Miltä tuli? Paskas järjestelmä junnupik. Koukut vääntyi kovasti, täytyy vääntää koukut takaisin. Jee. Näistä hyvä jatkaa. Nyt vittu rutisee päästä. Sen verran. Kotsi katkee. Mulla on Artti sellainen kutina, että mä oon jänähtänyt. Sä saat olla. Päätä. Mulla ei oo mitään Ja pitää olla. Ja pitää olla. Mulla ei mitään sitä vastaan. Kunhan pysyy veneen laitojen sisäpuolella. Joo, en mä jaksa lähteä kyllä hyppimään perään, mutta niin anna mennä vaan. Miten sulla se käy ja on? Aika kivan näköinen. On hyvä. Oh. No.
80 tää. Wow! Jonne Vahtera, miten sä oot tänään mennyt? Aika hyvin. Just puhuit, että ei oo mennyt vahvasti, se on lyönyt mua päähän vittu. Vapaa osui Lassen päähän ja sen jälkeen se lensi mereen. Sain sen sieltä. Sitten mulla tippui pihditkin mereen. Niin. Se oli eri reissu. Sit se on kaatunut tässä. Äsken mä kävin kyljellä jotain kalankaatua. Mutta ihan nastaa. On. Aurinko alkoi paistaa. Hieno aurinkopaiste jo. On vähän jotenkin joka ilta äitynyt. Kyllä. Kyllä. Näytetään. Mä vapautan tänne. Pannaan release kuva. Jee. Nastaa hommaa tämmönen. Kastaa nostaa. Kastaa nostaa. No niin, hyvä yleisö, tervetuloa Kotka Open, Kotka Syksy Open 2023 kisaan ja kevään mestari Toni Tuulikallio ei päässyt paikalle tänään ja niin meidän venestä Jonne Vahtera aventaa palkinnon tämän syksyn mestarille Arto Purolle. No onnea taas. Kuka oli johos? Aikaisemmin kerronut sekin. Pitkään oli jo. Lasse oli minä. No, vittu saatan. 5,4 kilolla olin kiinni ja mikäs oli voittokala? 5,6. 5,6. No. Tiimikaveri siellä. Onks Jaska jotain sanottavaa? Ei kalo. Aika pieni panos oli joukkuekaverit vähänkin. Kyllä naappurit käytiin ihan uudestaan. Se oli just näin. Huomenna päivä uusi. Huomenna mennään jo kalaa vielä ja ehkä uusia paikkoja. Tämmönen myrsky yllätti yöllä kaikki kalavehkeet molemmilta joukkueet hävinnyt tonne vittu jonkkaan ja tälläs näin. Onneksi sentään oli ilmaruuvi kiinni tankissa. Voi vittujen kevät.